Tämän viikon jaksossa energialähettiläs matkustaa Asturiaan Pohjois-Espanjaan, missä aurinkoenergiaa hyödynnetään T-Drillin ratkaisujen avulla. Lisäksi Pentti pääsee tutustumaan tuotteisiin, joiden tuotannolle aurinko on elinehto. Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljellä. Tervetuloa Asturiaan, Pohjois-Espanjan vehreille ja vuoristoisille niityille. Tällä viikolla mä pidän tukikohtaani Oviedossa, joka lepää täällä jyrkkien Cantabria-vuorten juurella. Täältä löytyy lisäksi myös pieni mieres, jossa auringon rajatonta energiapotentiaalia valjastetaan suomalaisten innovaatioiden avulla. Aurinkovoiman osuus maailman energiatuotannosta korostuu uusiutuvien energiamuotojen esimarssissa. Se on puhdas ja ehtymätön voimanlähde. Haasteena on kuitenkin energian varastointi. Asennettuna aurinkovoima ei tuota mitään päästöjä. Vaikutukset ympäristöön rajoittuvatkin paneeleiden valmistusvaiheessa. Mä oon liikkunut jo maalla, merellä ja ilmassa sekä nähnyt paljon, mutta en vielä aurinkovoimaa. Siksi onkin niin siistiä olla täällä ja tutustua tähän kuuman polttavaan aiheeseen. Espanja on aurinkovoiman luvattu maa ja täältä löytyy maailman suurimpia aurinkovoimapuistoja. Mieresissä sijaitsee aurinkokeräimiä valmistava Astersa, joka on viilannut tuotantoprosessinsa huippuiskuun suomalaisen T-Drillin asiantuntemuksen avulla. Pitää ehdottomasti käydä tsekkaamassa semestä. Terve! Terve, Pentti. Tervetuloa Espanjaan. Kiitos kovasti. T-Drillin Timo otti minut vastaan Espanjassa ja vei katsomaan, miten aurinkokeräimiä valmistetaan. No niin, mennään. Nyt tultiin tänne Astersan tehtaalle. Mikä on T-Drillin osuus tässä tuotannossa? T-Drillillä on täällä kaksi konetta. Toisella he katkaisevat aurinkopaneelissa käytettävät putket ja toisella he haaroittavat ne putket. T-Drillin katkaisumenetelmä on täysin lastuton, se on puhdas ja putkia ei tarvitse puhdistaa seuraavaa prosessia varten. No niin, nyt saatiin putket pätkästyä ja tultiin tähän. Mitäs tässä tapahtuu? Tällä koneella Astersa tekee nämä runkoputkiin tarvittavat liitokset, jotta se virtausputki voidaan liittää tähän. Ja se tapahtuu T-Drill työkalulla ja sillä innovaatiolla. Pääsin kokeilemaan itsekin koneita, eikä se niin vaikeata ollutkaan. No niin, kun mä saan tän tästä valmiiksi, niin tää menee vielä tuohon juotoskoneelle ja mä pääsen sillä aikaa jututtamaan Astersa-henkilöitä lisää. So we're here at the rooftop of the factory. The sun is shining and I can see a beautiful row of solar collectors here. I can also see the tubes going there inside the collector. But how do they actually work? Yes, it's very simply. Only free water is coming down, it's coming into the collector from the bottom to the top and it's heating by the sun. It's very simply. What are the benefits of using T-Drill? Okay, the T-Drill process in our manufacturing process, it makes better grills and that makes better solar collectors. Okay. Also, it helps on the quality process test. We have less problems on the quality test.
And this method is clean. You don't need any toxic substances such as lubricants? No, this manufacturing process do not need any type of toxic substances. Illallisella Oviedossa kävin Timon kanssa läpi ekskursion oppeja. Mä näin siellä Lasterissa tehtaalla niitä teidän putkentyöstökoneita. Se on ihan selvää, että putkea katkaistaan, mutta sitten se toinen kone teki tämmöisen kauluksen siihen ja eikö se tähän tuu se liitos sitten? Tulee. Eli siis ensin he sen keräimensä runkoputken he katkaisivat lastuttomasti, jolloin siinä ei synny mitään pursetta, ei jäystettä. Eli he voi käyttää suoraan sen putken siinä seuraavassa prosessissa. Ja sen jälkeen he käyttivät tätä T-drill-haaroitusmenetelmää. Eli ensin porataan se reikä ja sen jälkeen nämä muovauspinnit tulevat ulos se työkalusta ja sitten se muovataan tämä ylös. Eli syntyy juotospintaa, johon putki voidaan liittää siten, että siitä liitoksesta tulee itse asiassa vahvempi kuin tästä runkoputkesta. Ja tätä esimerkiksi käytetään vaikka viinin valmistuksessa, maidon valmistuksessa, missä tahansa prosessiteollisuudessa. Sain Astersalta lahjaksi Asturian kansallissoittimen, eli gaitan. Suomeksi siis säkkipillin. Otin sen mukaan, kun Timo lupasi viedä mut johonkin jännään paikkaan. Innostuin kovasti soiton harjoittelusta, mutta Timo ei niinkään. Hello, welcome to Bodegas Protos. Thank you very much. This is our barrel cellar. Now, let me show you the rest of the winery. Here is where everything begins. We are now in the top of the winery and in the most important area for us. We are in the last part of the liberation, you know? We are in the bottle machine. And our top quality wine, that is a single banyard wine, is 2 years on barrel. Oli mahtavaa tutustua viininvalmistuksen maagisiin saloihin. Koska olen nyt viinin täysin pätevä ammattilainen, saatankin jatkaa uraani viinilähettilään. Chin chin. Salut. Alkuinnostuksestani huolimatta, urani säkkipillistinä ei ole saanut toivomaani vastakaikua. Minua onkin kehotettu välittömästi hankkiutumaan tästä hienosta puhalinsoittimesta eroon. Käyppä katsomassa Energy Vaasan Facebookista, miten voit voittaa tämän perinteikkään paikallisen soittimen omaksesi. T-Drillin innovaatioilla tehdään parempaa ja kestävämpää aurinkovoimaa. Esimerkiksi Astersa tarjoaa paneeleilleen 20 vuoden takuun juuri näiden liitosten luotettavuuden takia. Nyt mun reissu lähtee jälleen uudelle mantereelle, eli Aasiaan. Thaimaassa mä pääsen ikään kuin omieni joukkoon, kun vastassa on Vaasan ammattikorkeakoulun vaihto-opiskelijat. Täällä Pentti Itkonen, Oviedo, Espanja.